tässä turnauksessa ja on sitä. Ei ole enää, nimittäin tästä lyö paluukiekko sisään Tommi Männistö aloitusvoiton jälkeen ja Suomi ansaittuun 1-0 johtoon. Joo, 100-0 aloitusvoitto. Me ihmettelen, lähteekö se laukaus vai eikö se lähde laukaus. Pikkasen kesti, mutta näköjään oli aikaa viritellä. Jatko peleistä, sitten painetaan kiekkoon sisään. Michigan Statein hyökkääjä Tommi Männistö. Viime kaudella Tapparan alle 20-sissä 40 peliin 29 pistettä ja varmasti yksi uran maukkaimmista maaleista toistaiseksi tähän paikkaan. Keskinen voittaa aloituksen, Halttunen virittää aikansa ja sen jälkeen Männistö näkee hyvin, että siellähän se kiekko on Telinilta irti ja lakaisee roskat sisään. Erittäin vahvaa maaliedusta työskentelyä, että sä voitat Ruotsin pakin tollain 100-0 ja pääset tuohon kakkoskiekkoon toinen. Toi on luonepelaamista, kyllä, jos mikä. Kyllä. Mielestäni yksi kauneimpia tapoja tehdä maali. Olen samaa. Kalle Kangas tulee siihen apuihin ja sen jälkeen tästä pääsee Lassilan kautta Suomi ylöspäin. Lenni Hämeenaho, hyvä haku toiselle puolelle. Hieman kestää tässä tilanteessa Naukkarisen laukaus ja näin. Tilanne kuivuu kasaan, Hämeenaho keskeltä uudestaan, hakee siihen keskelle ja pääsee itse lyömään paluukiekon sisään 2-0 ja nyt on Ruotsi ihmeissä. Hämmentynyt tunnelma on tuolla Ruotsin penkillä ja myöskin Skandinaaviumissa muuten, niin kuin näette. Hevelin pyörittelee papereita ja katselee, että kuka. Tässä nähdään tilanne uudestaan. Jatko peli, riistettiin uudestaan kiekko ja käännettiin saman tien tuonne noin maalille. Ja vahvaa maaliedusta pelaamista. Siinä oli aikaisemmin jo suora hyökkäys, oli tosi hyvä poikkisyöttö painottomalle puolelle, mutta laukaus epäonnistui. Sen seurauksena Ruotsi lähti nostamaan, mutta riistettiin peli kiekko takaisin uudestaan. Hämeenaho rakentaa tuon suoran hyökkäyksen ensin. Ja rakentaa siitä Naukkariselle paikan, sen jälkeen riistää kiekon, pelaa uuden paikan Naukkarisella, lyö itse paluu kiekon sisään. Kohtalainen vaihto häneltä. Tekee Hämeenaholle tosi hyvää. Se on vähän kulkenut vähän alahuri lerpate ja vähän hartiat rusinana tuolla, mutta tää tuo ryhdikkyyttä hänelle lisää. Turnaus ensimmäinen maali hänelle. Niin, sanokoon kuka mitä tahansa. Aivan maalintekijä varmasti tarvitsee maalintekijöitä, jotta se pystyy pelata paremmin. Tai jopa maaleja. Ja niin, no maaleja. Maalintekijä tarvitsee maaleja. Oskari, maalit täytyy tehdä yksi kerrallaan. Kyllä, kyllä. Are you listening? Damn.